Rekisteröidyin, kun mä näin tämän kommentin, ja nyt mä oon tienannut jo 90 euroa. Ja kaikki sanoo mulle, mitä rahan tienaat pelejä pelaamalla, niin varmaan, mutta voi vitsit, ne oli väärässä. Ja mä tiedän, että tätä kuulostaa hullulta, mutta sun täytyy ainoastaan pelata pelejä, ja sulle maksetaan siitä. Siinä kaikki, ja se on täysin ilmaista. Mä kuuntelen mieluummin kymmeniä tuhansia muita ihmisiä, koska tää sovellus oikeasti maksaa sulle. Lataa siis tää sovellus, hanki lisää käteistä ja osta itsellesi jotain kivaa. Rekisteröidyin, kun mä näin tämän kommentin, ja nyt mä oon tienannut jo 90 euroa. Ja kaikki sanoo mulle, mitä rahan tienaat pelejä pelaamalla, niin varmaan, mutta voi vitsit, ne oli väärässä. Ja mä tiedän, että tätä kuulostaa hullulta, mutta sun täytyy ainoastaan pelata pelejä, ja sulle maksetaan siitä. Siinä kaikki, ja se on täysin ilmaista. Mä kuuntelen mieluummin kymmeniä tuhansia muita ihmisiä, koska tää sovellus oikeasti maksaa sulle. Lataa siis tää sovellus, hanki lisää käteistä ja osta itsellesi jotain kivaa. Rekisteröidyin, kun mä näin tämän kommentin, ja nyt mä oon tienannut jo 90 euroa. Ja kaikki sanoo mulle, mitä rahan tienaat pelejä pelaamalla, niin varmaan, mutta voi vitsit, ne oli väärässä. Ja mä tiedän, että tätä kuulostaa hullulta, mutta sun täytyy ainoastaan pelata pelejä, ja sulle maksetaan siitä. Siinä kaikki, ja se on täysin ilmaista. Mä kuuntelen mieluummin kymmeniä tuhansia muita ihmisiä, koska tää sovellus oikeasti maksaa sulle. Lataa siis tää sovellus, hanki lisää käteistä ja osta itsellesi jotain kivaa. Rekisteröidyin, kun mä näin tämän kommentin, ja nyt mä oon tienannut jo 90 euroa. Ja kaikki sanoo mulle, mitä rahan tienaat pelejä pelaamalla, niin varmaan, mutta voi vitsit, ne oli väärässä. Ja mä tiedän, että tätä kuulostaa hullulta, mutta sun täytyy ainoastaan pelata pelejä, ja sulle maksetaan siitä. Siinä kaikki, ja se on täysin ilmaista. Mä kuuntelen mieluummin kymmeniä tuhansia muita ihmisiä, koska tää sovellus oikeasti maksaa sulle. Lataa siis tää sovellus, hanki lisää käteistä ja osta itsellesi jotain kivaa. Rekisteröidyin, kun mä näin tämän kommentin, ja nyt mä oon tienannut jo 90 euroa. Ja kaikki sanoo mulle, mitä rahan tienaat pelejä pelaamalla, niin varmaan, mutta voi vitsit, ne oli väärässä. Ja mä tiedän, että tätä kuulostaa hullulta, mutta sun täytyy ainoastaan pelata pelejä, ja sulle maksetaan siitä. Siinä kaikki, ja se on täysin ilmaista. Mä kuuntelen mieluummin kymmeniä tuhansia muita ihmisiä, koska tää sovellus oikeasti maksaa.